Mä ajattelin, että mä tuun ja puhun sun kanssa suoraan näistä asioista, niin mä tiedän, että Mitja pettää mua sun kanssa. Joka olet elämässäni kuin musta lähteessä. Kaiken värjäät myrkyt. Heikko vasen, Torsti! Kaiken ihan kaiken. Mä oon sit kuitenkin tämmönen isäni merkitsemä mies. Tiedätkö, musta on ihanaa, kun sä tulit. Ui, mikä ihana possu! Tämmöstä tempaa. Vapaa, tee mitä haluat, mä täällä tee tyhmyyksiä. Sen takia minä en teille testamenttaa! Jumalauta! Ottakaa sydän kohta! Jumalan tähden! Isäkin aina. Mitja toimii munan mukaan, Mitja toimii sydämen mukaan! Luulitko perkele, että musta henki on helpolla lähtee? Mutta lähtee. Voidaan konjakkia ja syödään kakku.